Okay. Katsotaan. Sen antenni sä saat laskettua, jos tarvii. Joo. Kato vähän sitä korkeutta, tarviiko tätä. Joo. Jos tätä tarvii, niin kyllä sitäkin tarvii. Ei tarvii. Kaksikymmentä senttiä. Ei sekä oo. Ei. 20 senttiä ei tän väliin, tää oli vähän korkeampi. Onko noi seuraavat matalempi toi kävelysilta? Se voi olla vähän matalampi, mutta ei tykkää korkeampi. Mä täytyy vähän valmiina, jos tulee. Tai 30 senttiä. Tuli rappuset ale. Mä tulin rappuset alesta, katsoin hutia. Liukusin rappuset alesta. Senttiä jäi.